Morjesta. Minun ja Hannu alkoi tekemään mieli rapuja, niin laitetaan rapumerrat pyyntiin. Tervetuloa mukaan. Elikkä mulla on tässä kahdenlaista rapumertaa mulla on. Mä joskus aikoinaan, niin mä oikein meinasin ruveta rapumieheksi. Mutta sitten yhtäkkiä mä huomasinkin, että ei musta tulekaan rapumiestä. Nämä on seisonut tässä 5 vuotta. Nämä. Tossa. Tässä näin joo. Kertaakaan ei ollut sinä aikana nämä tuolla järvessä. Mutta nyt me tehdään tätä rapuhommaa. Onko ne ehjät? Kyllä, nää ehjiä on. Ei tässä ole mitään. Tässä on ihan hyviä mertoja nää on. Ei siinä mitään. Tässä on... Näitä on aika paljon tässä näitä mertoja. Mutta ei, me laitetaan vaan 10 mertaa. Ja joo. Täällähän on narutkin valmiin. Katos. Kun meillähän on täällä semmonen, täällä on niin paljon virtauksia täällä meillä. Ja tuolla käy aallokkoa ynnä muuta. Että tänne ei niinku yksittäistä mertaa ei kannata laittaa. Se on sellainen homma, että niitä nimittäin on kerätty noita kavereiden mertoja tuolta järveltä, niin muutamankin kerran on löydetty niitä. Ja sitten soiteltu, että sun mertas on täällä toisella puolella järveä, että tutko hakee. Kun on laitettu 1 merta. Niin. Kun ne kellukkeet, aalto käy ja kun siinä on se kelluke, merkki siis, niin se nostattaa sitä ja virta ottaa mukaansa. Ja sitten se lähtee. Ja se on ihan varmaan toisella puolella järveä. Sinne päin minne tuuli vie. Ja kaverit on sitten hakeneet niitä mertojansa, kun me on kerrottu, että mistä se löytyy. Tässä on 5 nyt tällaista mertaa. Mä en muista, miksikä näitä sanotaan. Sanotaan edes näitä mertoja. Tää on joku tehomerta täällä olevina. Kyllä näilläkin rapuja saa. Tehomerta? Mä en muista, mikä näiden oikea nimi on näitten mertojen. Mutta tehokkaasti tulee rapuja niinkin. No jos rapuja on, niin kyllä niillä rapuja saa. Joo. Ja kyllä täällä järvessä rapuja on, kun on vaan oikea paikka, oikea aika. Joo. Se on ihan sama kuin kalastuksessa. Niin. Ja sitten tässä on näitä toisenlaisia. Ja näitä me laitetaan toiset 5. Onks nää niitä tötsämalleja? No nää on niitä tötsämalleja, joo. No niin. Ja joo, se on kato tollain tossa. No. Tässä alkaa jo ihan rapumaistua sus. Joo. Meidän pitää kyllä varmaan aika lailla hajottaa tää systeemi, että me saadaan nää irti täältä kaikki. Nää on ihan täynnä kaikkea mahdollista törkyä, kun on tässä ollut visut. Niin. Saadaan nää vaan levälleen tästä. Ja kyllä tää tästä lähtee. Mutta täällä on ampiaisen pesäkin, kato. Sekin on kerennyt käymään täällä. Tyhjä se on. Missä? Näin. Tuolla. Katsotaan. Niin. Se on löytänyt hyvän paikan. Joo. Mutta ei sillä ampiaisia ole, koska niin me vielä tässä ollaan. Jos sillä olisi ampiaisia, niin me oltais jossakin muulla. Oltais tuolla järvessä. Joo, se olisi tullut lähtö kuule. Missäs mun puukko on? Tuolla. Tuolla niin mulla oli muistaakseni näitä aina 10 jatassa, kun mä laitoin. Nyt laitetaan vaan 5. Eli 2 jataa.
2 jataa laitetaan tonne järveen. Noniin. Joo. 5 metriä narua aina välissä. 5 metriä oli näissä narua väliä. Se nyt on makuasia, laitatko sä 5 metriä, laitatko 6 metriä, ei sillä nyt ole väliä, mutta ei niitä nyt ihan vierekkäin. Et kyllä se täytyy vähän olla sitä väliä. Siinä on 2 kuppia, 3 kuppia, täällä on 4. kuppi tulee täältä. Sitten me otetaan tuossa se narunpää tulikin. Joo. Elikkä tuo ruipataan vielä tonne. No. Eikö siinä nyt ole 1, 2, 3, 4, 5? Joo. Siinähän se on. Me tarvitaan yhtä monta syöttökuppia tänne sitten. No siellähän niitä onkin. Siinähän niitä. Tästä ravustuksesta niin nämä taas seisoo varmaan seuraavat 5 vuotta tässä. Niin paitsi jos nyt ei oikein innostuta. Niin. Mä en ole niin kauhean innokas kuitenkaan, mutta Mutta mistä sitä tietää, mihinkä sitä huomenna hurahtaa. Elikkä tossa oli no. Ja nythän on se homma, että me voidaan nyt testata, että kummillako saa paremmin. Mä nyt en rupea näitä jakaa sillä, että mehän voitais tehdä niin, että laitettaisiin joka toinen erilainen merta. Niin. Mutta ei me ruveta siihen hommaan. Meidän pitäisi purkaa nämä kaikki. Joo. Ja se on oma hommansa siinä ja Ja mitäpä se paremmin pyytää sillain kun... Ei, mä ajattelin sillä, että voisi niinku verrata Niin, samaa paikkaa, että meneekö tohon lankarysään paremmin kuin tähän tötterörysään. Voihan tohon lisätä yhdet päihin. Ei me lisätä päihin, kun mä oon ostanut tasan 10 rapumerkkiä. Aina sitten. Niin. Niin me ei voida lisätä mitään. Ei me pystytä lisäämään sitä. Niin. Koska mulla ei ole merkkejä enempää kuin 10, niin tosta mä hukkasin nyt jokulle se. Sitten se on selvä peli. Niin, mä hukkasin tästä jo sen kiinnitteen. Mä otan toisen täältä. Tossa. Että näillä me nyt mennään, mutta ei se mitään kyllähän se osoittaa sen, että jos kumpiinkin saadaan rapuja, niin kummatkin pyytää. Niin. Mutta jos toiset on ihan tyhjiä, niin silloin se ei pyydä, taikka sitten se on todella huonolla paikalla. Niin, siinä on sitten 2 vaihtoehtoa. Niin. Se kannattaa se syötti laittaa tämmöiseen kuppiin. Joo. Sen takia, että kato tuoltakin, niin onko se rapu syönyt sen tuolla rikki? Niin. Voi olla. Saksinut siitä. Niin, mutta jos me laitetaan se tänne pohjalle, niin se mokoma osaa syödä sen tämän verran ulkopuolelta. Aivan. On se niin ovella. Joo. Ei se mene tuonne häkkiin niin helposti. Mutta kun me laitetaan se tänne roikkumaan, näin, tänne, niin sepä ei saakaan sitä ulkopuolelta. Sen on mentävä sinne. Sen on pakko, jos se haluaa ja himoitsee meidän ruokaa, niin sen on mentävä tonne häkkiin. Joo. Ja sittenhän se onkin silivut play, sanotaanko näin. Mutta rapu on kyllä siitä jännä, että kyllä se, jos se pitemmän aikaa on, niin osaapa se tulla tässä pois. Niin. Niin. Että ei se ihan vaikka se on niin tyhmän näköinen otus, niin ei se niin tyhmä olekaan. se voi kato meitäkin hönäyttää. Elikkä meillä on nyt täällä, mä oon joskus jostakin kalasta ottanut ihan mätiä talteen, kun tää on semmoista mätiä, että tää ei tää on niinku itelle käypästä, kun tää on tämmöisessä, tää ei ole niinku vielä juoksevaa, sanotaanko näin. Joo. Niin tää käy ravun syöttiin ja kyllähän rapu on mädille perso. Kyllä. Se varmasti tykkää tästä. Pannaan tonne kuppiin, eikä tätä nyt niin tolokuttomia määriä tarvitse laittaa. Kyllä tuo riittää ihan täysin. Joo. Se on vaan, kun se antaa hajua sille, niin Näin on. pannaan kuppi hyvin kiinni. Ja pannaan se tänne roikkumaan. Saadaanko me se tosta? Saadaan se varmaan. Pysyykö se siinä?
Sitten meidän pitäisi lukitakin tää vielä niin, että tuolta, ettei se tämä aukea. Joo. Eikö meinaa löytyä? Vähän vinossa. Se on niin pikkunen tuo kolo tuolla. Nyt meni. Noniin. Joo. Ja sitten ei muuta kuin pistetään toi hakaa kiitosta. Noin. Se oli jäykkä. On vähän. Joo. Mutta se on niinku sitä vaille, kun se näin puutetaan sinne. Joo. Oikeaan paikkaan. Se tykkää silmistä. Joo. Se on jännä juttu muuten. Ja ensin lähtee silmät ja sitten muuta. Miten se saa sen täältä? Kyllä se kuulet niin siitä, kun le raksuttelee Tuosta välistä. siitä välistä. Ja se tarkoitushan nyt ei olekaan se, että, Niin, että se syö sen vaan, että se syö houkuttelee itsensä sen. kylläiseksi siellä. Kyllä, totta. Vaan että se houkutellaan tuonne ansaan. Totta. Nämä rapumerrathan yleisesti ottaenhan nämä lasketaan semmoisiin paikkoihin, missä ei kyllä veneliikennettä ole. Ja tämä riittää merkiksi sinne. Se on sitten eri juttu, jos laitetaan semmoiseen paikkaan, missä on veneliikennettä, laivaliikennettä. No ei siellä nyt kukaan kyllä ravusta, en uskokaan, mutta niin siellä tarvii sitten olla ihan salot. Mutta nämä riittää, kun nämä menee kuitenkin semmoisiin kivikkoiden reunaan ja matalaan veteen, niin ei sinne kukaan mene potkuriansa sotkemaan ja särkemään. Ja nämä tulee niinku päihin. Toi jätän päihin. Joo, jätän kumpaankin päähän totta kai merkki, ilman muuta. Joo. Aina pitää merkata kummastakin päästä pyydykset, kun ne laitetaan. Kummastakin päästä. Ja sitten tarvitaan totta kai, jos vesialueella vaaditaan rapumerkki, niin silloin laitetaan rapumerkki sinne. Et meillä on se on aina yksi merkki ja yksi merta. Eli tässä on nyt tämä langasta tehty rysä ja tämähän on tämmönen, että tää menee ihan pohjaan näin. Ja se rapu kömpii täältä näin ja se menee tuolta aukosta sisään. Joo. Ja se on silloin siellä. Tässä on olemassa ihan tämmönen syöttöpussi vakiovarusteena. Ja tänne nyt sitten, sainko mä sen rikki? No sainhan mä sen kuule, tää katkesi. No se täytyy solmia kiinni. Tiedätkö sitä? Siinä tuli heti Tappiot. Heti tuli tappiota, joo. Mitenkä se noin herkkä oli? No se on 5 vuotta ollut tuossa Niin, kai se on siinä, auringossa. Niin. kai se on siinä sitten jotenkin haprastunut. No, kunhan se nyt saa ajaa jotenkin tuon. Ei se siellä kato rasitu mitenkään tämä. Niin. No niin. Siinähän se. Siinähän se. Pysyyköhän tuolla pussissa muuten mäti ollenkaan? Niin, se on kyllä aika harva. Niin. Tuossa lahnaa, niin pistetään lahnaa sinne. Lahna siellä ainakin pysyy. Lahna pysyy ainakin. Laitetaan tämmönen. No pistetään semmonen kaupa. Näytäpäs tähän oikein se etiketti siitä. Tää on tämmöstä ja tääkin on vissiin tuolla se 5 vuotta roikkunut tuolla mun varastossa. Niin, Ja vielä on ihan täyttä tavaraa, kato. ainakin haisee. Ei miellyttävää. Haisee kuin ulkohuussi. No, kyllä siinä on joku erikoinen. Mutta tää on nyt tuolla. Jääkö se nyt yhtään ylös siitä? Jää se. Kyllä se jää ylös. Sitten pannaan tosta vaan kato linkut kiinni. Noin. No, Tämähän on pyyntivalmis peli. toihan oli helpompi jotenkin. Niin. Ehkä.
Joo, en minä tiedä. Minusta se ei ollut kovin helppo, kun heti joutui remonttiin. Niin, mutta jos se olisi ehjä, niin Niin jos se olisi ollut ihan toimiva. joo. Joo, en tiedä, se on vähän hapraita vehkeitähän nämä on, eihän nämä nyt Kyllä se varmaan tuo mätikin täällä pysyy, kun se laittaa. Eihän silloin, kato, kun minäkin olin semmonen nuori mies. Ja me käytiin ravustamassa, ei meillä mitään mertoja ollut. Niin. Mentiin, mutta kun mehän käytiin silloin tuolla tommosella mettäjärvillä, missä oli semmoset kovat rannat. Ja siinä rannassa ei ollut niinku vettä, siinä ei ollut kuin ihan että muutama 10 senttiä vettä. Mm-hmm. Ja että sieltä sieltä rannalta, niin kun meni siihen, niin pääsi kurottaa ja ottaa kädellä. Niin meillä oli tikulla vaan lyöty siihen niin lähelle siihen rantapenkkaan tikulla pohjaan kiinni keuhkonpalasta taikka kalanpalasta, mitä nyt milloinkin sattuu olemaan. Mm-hmm. Me vietiin ne silloin, kun oli vielä valosaa. Eli ihan alkuillasta me mentiin sinne ja me laitettiin ne tikut sinne pitkin rantoja. Sitten me mentiin nuotiolle istuskelemaan, odotettiin, että tulee ihan pimeä. Niin. Tuli pimeä, meillä oli kirkas taskulamppu ja toinen näytti valoa taskulampulla ja toinen meni siihen pötkölle ja ei muuta kuin käärittiin hihaa ylös ja otettiin näin rapu sieltä syötiltä sormilla. Mm-hmm. Joo. Näin me ravustettiin ja me saatiin, silloin oli rapuja ainakin tuolla missä me käytiin tuolla Mettäjärvillä, niin siis 10 joka ilta. Joo. Niitä oli siellä, ihan oikeesti. Joo. Ja hyvän kokoisia rapuja, siinä sai valakata minkä otit. Niin. Mutta se oli vaan tarkkaa hommaa, että se ei saanut niinku läikähtää se vesi, piti hyvin varovasti. Niin kun se lähtee karkuun. Joo, se reagoi hyvin äkkiä, niin Joo. kyllä niitä kuule napsittiin sieltä. Aika Ei muuta kuin kilvestä kiinni vaan ja Joo. rapu kyytiin. No niin, tässä on toimivampi tää. Joo. Laitetaan sinne pelkkää Ai kun mä sormi tulee välissä. Sitten jotkuthan pyyti sillä tavalla, että niillä oli semmonen pikkunen haavi. Ja ne laittoi sen ravun taakse sen. Niin. No kun se rapuhan lähtee, kato, pakittamalla. Joo. Sehän lähtee taaksepäin, kun se säikähtää. Joo. Hurjaa vauhtia. Joo. Niin ne tökkäs katos siihen tikulla sen nenä eteen, niin sehän lähti kun ammuttuna taaksepäin, se oli haavissa. Joo. Siinä oli vaan se ongelma, että sä sait yhden. Mutta kun sä otit sormin, niin sä saatoit saada yhdeltä syötiltä, niin samalla reisulla, samalla otolla niin sanotusti, kun sä olit siinä pötköllään, niin jopa 3. Joo. Kun teit sen varovasti. Joo. Ja sitten kun sä olit sen kerran tyhjentänyt, niin taas mentiin nuotiolle. Oltiin siellä tunti ja lähdettiin uudelle kierrokselle ja taas siellä oli rapuja. Joo. Se toimi hienosti. Ei siinä ollut niinku ravulla mitään mahdollisuuksia. Sitten vielä polot päähän ja Joo. merkit ja... Joo. Eikö näitä nyt... Joo, merkit pitää laittaa ehdottomasti. Joo. Niitä on siinä 5. Vielä 5. Tää on tuolla päässä oli enemmän, niin tää on matalamman pää tämä. Noniin. Kun mä löydän täältä meille... No tuolla on kyllä... Tossa on narua, ei haittaa mitään. Pistetään tosta kato kiinni. Noin. Tää naruhan on sikäli, että ei passaa jättää kellumaan. Tässäkin on uppoavat narut kyllä. Tää uppoo. Mutta ei saa jättää kellumaan. Jos on kelluvaa, niin sitten pikku paino, että se pitää tämän. Koska ei saa jättää kato naruja. Sen takia, että jos siinä nyt joku ohikulkija on, niin ei sotkeudu niihin naruihin. Ja sitten on se toinen juttu, että jos siihen joku sotkeutuu, niin sä oot menettänyt mertas. Laiva on lastattu merroilla. Sitten ei kun järvellä. Nyt käy tuuli just toistepäin, kun ajateltiin, että nyt lähdetäänkin syvästä päästä, niin heitellään ympäri noin sitten tuossa merrat. Piti lähteä matalasta päästä.
Suunnitelma muuttu. Tää menee kauheeta vauhtia. Joo, tuuli vie. Kauheeta vauhtia. Pysykö perässä? En tiedä. Mä kokeilen. Sinne sitten vaan niinkö. Tossa on merkki. Oliko se oikee? Oliko oikea pää? Mikä meitä jarruttaisi, ettei mä tässä näin luja? Eikä ole mikään muu kuin moottori. Nyt on oltava niinkö nopea liikkeessä. Joo. Me ollaan äkkiä rannassa. Ei muuta kuin mertaa veteen. No niin. Siellä on ensimmäinen. Ensimmäinen lähti sinne. Toinen. Sajani vielä oikein päin sinne. Kolmas. Se on aina näiden narujen kanssa, että hetkinen. Onks toi nyt sitten 4? Oh. Noin. Tää on sitten se viimeinen. No. Oh. Ja polo perään. Tässä ei hirveästi ole vettä. No. No, Se on siellä. joo siellä. Huomenna kahto. Huomenna katsotaan mitä tapahtuu. Joo. Vie vielä noi toiset sitten. Joo. Nyt pitää olla varovainen, tässä on kivi jossakin. Joo. No niin, nyt ollaan sitten Toisessa paikassa. toisessa paikassa. Nyt päästiin matalasta päästä aloittaa. Joo. Sinne lähti polo. Ja nämä on nyt näitä vähän toisenlaisia, nämä on näitä merkkejä. Joo. Tästä olen pyytänyt rapuja ja olen tästä rapuja saanutkin. No niin. Mutta siitä on jo vähän vierähtänyt aikaa. Eli odotukset on kovat. No jos siellä nyt 1 tai 2 rapua on merrassansa, niin se on ihan, jos ne on hyvän kokoisia, Joo. niin se on ihan hyvä. Kyllä. Ei tää kuitenkaan, niin ei tässä, mä en usko, että täällä nyt on semmosia, että täällä on 10 rapua, 20 rapua, niin kuin ne jostakin saa. Niin per merta vai? Niin, missä on ihan tolkusti rapuja. Joo. Et ei tää nyt ihan semmoista paikkaa ole, mutta kyllä täällä rapuja on. No, kumma jos ei niitä saa. Kyllä me joku rapu sai. Joo. Kato, niinhän se laulo, kato se Esa Pakarinenkin, että rapu, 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 rallaa. Onko sä kuullut sitä? Eikö sä kuullut sitä? No nyt kuulit senkin levy. Joo. Nopeutettuna version. Kannatti herätä. Kyllä kannatti. Ihan ilmaiskonsertti tuli taas. Ei siinä mitään. Sinne pannaan poloja. Se on siinä. Se on siinä. Että jos nyt ihan oikein haluttais ravustaa, että sillä lailla, että oikein kunnolla, niin mehän pantais tähänkin niin 30. Niin. Noita mertaa. 5 metrin välein 30 mertaa, niin se rupeisi niinku haravoimaan sitä oikeesti. En sitä tiedä, minkälainen saalis sieltä tulee nollakin. Niin. No meille riittää meidän rapukekkereihin vähän pienempikin määrä. Niin. Niin kuin mä sille yhdelle ihmiselle sanon, kun se kysyy, että kuinka paljon niitä rapuja oikein pitäisi olla, kun heillä on tämmöinen pikkunen porukka, niin en mä oikein osannut siihen vastata, niin mä sille sanoin, että kyllä yhdelläkin ravulla päänsä kipeäksi saa. Se olisi nyt uusi päivä ja lähdetään kattoon ne meidän rapumerrat. Ollaanko me saatu sinne mitään rapuja? Jännä nähdä. Hannu siellä jo kiskoo Joo, otetaan mertoja veneeseen. Otetaan tää nyt ihan täältä ylös ja katsotaan tää, että kaikki on kontiksessa ja lasketaan sitten takaisin. Joo. Sieltä tulee eka. Rapuja 0. 0 rapua.
Rapuja 0. Onko liian matalassa? Me voidaan panna vähän syvempää, jos tässä ei ole yhtään rapua. Rapuja 0. Niin, 2 ensimmäistä tyhjää. Ja siellä rapu. No täällähän on 1. Onko se 10 senttiä? On se 10 senttiä. On se 10 sentin rapu. Toinenkin tuli. Aika pieniä ovat. Joo, 5 metriä olisi tässä. Joo, kyllä siinä. Tuuppaanko vielä eteenpäin? Voit vaikka vähän vielä tuupata. Haittaa vaikka lähdetään 6. Aurinko paistaa ja vettä sata. Niin. Miltä näyttää? Taitaa tulla kesä. Paljon, mitä näyttää? 6 metriä. No niin. Nyt sammutetaan ja niin nyt sitten lähdetään kiveen kohti. Joo. Olisit pitänyt käynnissä vaan, jos olisit saanut vähän nykäistä siinä. No, eikö sä sanonut, että sammutetaan? Sanoiks mä niin? Sanoin. Ai. Mä en edes huoman. Ja nyt sammutetaan. Niin, Sinne että ei me... lähti kolo. Tarkoitin, ettei... Nyt vejäpäs taaksepäin vähän sen. Joo. Tarkoitin, että niin ei enää ajeta eteen. Eteenpäin, niin. Pannaan siitä ensimmäinen. Nyt sammutapas nyt veto. Joo. Menee kovaa, menee niin kova. Pitää olla nopeampi. Nopeampi. Ei muuta kuin mertaan merran perään. Niin, mutta kun narutkin on sekaisin. Paljon nyt on vettä. En tiedä, kun sammuja käynnistettiin, niin se on pimeänä koko... Joo. No on Ei. siinä tarpeeksi. Ei mitään. Ihan hyvä. Oikein hyvä. Ne on nyt vähän syvemmällä kuin eilen. Matalemmassa, eiks ne ole? Ei kun syvemmällä. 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 Nyt meillä loppuu bensa muuten varmaan. Se loppuu siihen. No niin. Mutta se on tuolla. Bensa loppuu just kun saatiin mertavettä. Niin, mitäs nyt tehdään? Melotaan rantaan. Ollaan aika kaukana kotoa. Niin. On meillä onneksi varatankki. On meillä varataan. 5 litraa. Varakanisteri tuolla. Nyt ollaan tällä toisella jatalla sitten. Niin. Täällä on nämä rosvot. Tuleeko sieltä, Mitä nää on? tuleeko sieltä rapuja? Ei ensimmäistäkään. Ei ollut siinä. Me vaihdetaan paikkaa, jos ei tässä ole niin rapuja. Joo. Täälläkään. Ei ollut toisessakaan. Ollaanko me huonoja ravustajia vai onko rapuja sitten niin vähän? Vai onko tää paikka nyt väärä? Mä epäilen tätä paikkaa nyt. Tää voi olla jo. Viedään vähän toiseen paikkaan. Täällä on rapu. Oho, Kato mikä saksiniekka. Oikein iso. on muuten iso. No eihän me näitä mihinkään vie. Tässähän meni. Kato. Oh, Se on iso. oh. Noin. No niin. Se on oikein kunnon saksiniekka. Joo, se on ihan. Toihan on jo 2-13 senttinen kuitenkin. Varma. Että nämäkin pyytää. Joo. Täälläkin on. No niin. Kato. Oh. Nää on ihan hyvällä paikalla. Joo. Kyllähän täällä rapuja. Joo. Sinne vaan. Joo. Mötkylä sinne. Nehän asuu kerrasta kohdalleen sitten. Joo, tässä. No ei siellä ole 2 rapua siellä on. Joo. Mutta se oli siinä, toikin syötti toimii, koska kato se otti tohon. Niin. Mutta ei Pitääkö me sinne lisää? ei me laittaa mitään muuta kuin pistetään nämä paikalleen. Joo. Periaatteessa jos sä vedät koneella, niin mä puottelen nää Joo.
puottelen nää niin tää nyt on ihan sama, vaikka me mennään tonnekin päin, ei oo väliä. Okei. Ei sillä suunnalla varmaan tässä on, niin mä puottelen nää tänne takaisin. Puottele takas. Älä mene kova, älä mene kova. Mennään hissuksen. Mä pysyn katon mukaan. No, Mikä on siellä? no sinne ne hupsahti. Viimeinen polo vielä sinne. Sinne ne hupsahti joo. Tässä on hirveästi naru. Ei se mitään, kyllä se uppoo vaan naru. No niin. Ne on siellä taas. No. Myöhän saatiin kuule neljä rapua. Joo. Ja meillä on tuolla pari entistä, niin meillähän rupeaa olemaan kohta ateria-aineet. No niin, saatiinhan myö rapuja. Ei sitä nyt voi ehkä ihan mahdottomaksi saaliiksi kutsua, mutta saalista kuitenkin. Niin. Se on, kato, sitä saa mitä pyytää. Joo. Meillä on tässä sumppu. Laitetaan noin sinne. Joo, tänne kerätään tätä mahtavaa saalista. Juu. Tässä on tää meidän sumppu ja siellä on jo ennestään toi pari kappaletta noita ja niillä on särki laitettiin sinne, niille vähän saavat sitä syödä siellä. Joo. Toi iso oli katiskassa. Mulla Joo. oli tässä katiska, Toi tuolla. jotka nyt ottanut jo pois, niin toi iso oli mennyt sinne katiskaan. Joo. Ja sitten toinen oli verkossa. Ja se oli niin vähän kiinni, että sain sen sieltä ihan ehjänä pois. Ne oli tässä ihan Joo. muutama päivä sitten. Ja nyt laitetaan nämä Ja meidän... nyt puotetaan tänne näitä lisää. Joo. Tää on ihan tämmönen umpinainen laatikko. Joo. Niin ne ei pääse täältä minnekään. Joo. Nyt ollaan muuten niin tuolla Meidän täytyy ottaa pakki. Otetaan tota. Pakki. Täällähän ne elää täällä sumpussa vaikka kuinka ja kauan, kun niille antaa vähän ruokaa. Kyllä. Sinne vaan järveen, niin sieltä ne sitten taas löytyy. Sitä voi... No huomenna ja miksei ylihuomennakin vielä mahdollista saada lisää sinne, niin On, kyllä. No se. katsotaan, jos sunnuntaina saataisiin tehtyä se juhla-ateria sitten. Niin. Tiedä häntä sitten, niin. Joo. No me on nyt laitettu tähän nämä vedet lämpiää, eli se tarvii ruveta kiehumaan. Meillä on 5 litraa täällä kattilassa vettä. Ja siihen me tullaan sitten, kun se rupeaa kiehumaan, niin lisäämään 1,5 desilitraa merisuolaa. Se on aikamoinen määrä, mutta sitä saa olla ihan hyvin. Sitä me pistetään sinne pikkusen sokeria. Tää on hienoa sokeria, voi laittaa palasokeriakin. Ja sitten tilliä ja reilusti. Tässä on kruunun tilliä oikein hyvä. Niin näistä me keitetään se mausteliemi. Sitten pistetään ravut sinne kypsymään, kun tämä kiehuu oikein kunnolla tää meidän mausteliemi. Rapuja sinne sitten yksi kerrallaan pää edellä. Niin, Koko ajan veden pitää kiehua. joo, Se on niinku semmoinen joo. oikea tapa ne lopettaa. Joo, se ei kidu silloin ja kuolee nopeasti ja kaikki ravut pitää olla eläviä, kun ne tuonne laitetaan. Eli kuolleita rapujahan ei missään tapauksessa pidä keittää, eikä syödä. Ootellaan, että alkaa kiehumaan. Tai tietysti kuolleenahan me ne ravut syödään, mutta niitä ei pidä kuolleena laittaa tuonne kypsymään. Korjaten hieman. Niin, tätä. että ei me nyt niitä elävältä tietenkään syödä. No eipä tietenkään. Joo. Mutta tässä tulee yksi juttu mieleen, kun odotellaan, kun tämä vesi tässä nyt rupeaa kiehumaan, se alkaa pikkuhiljaa kohta poreilee. Niin joskus aikoinaan
oltiin semmoisia nuoria miehiä ja me ravustettiin kyllä aika paljonkin. Pitkin tuolla aina haettiin tuolta mettäjärviltä rapuja ja saatiinkin niitä, että meillä oli niitä aina kymmenittäin oli niitä rapuja. Silloin oli hyvin rapuja noissa mettäjärvissä. Nyt en tiedä tilannetta, kun en ole enää käynyt siellä en pitkiin aikoin. Mutta kun meillä oli niitä rapuja tuossa sumpussa tuolla, oltiin semmoinen nuoria miehiä porukka ja ajateltiin, että no kyllähän meidän pitää rapukekkerit pitää. Ja se oli syksyä ja pimeätä aikaakin oli jo silloin. Ja mietittiin, että missä nämä kekkerit voitaisiin pitää. Ja no yksi kaveri sitten sanoi, että no hänellä on yksi tuttu tuossa, että sillä on mökki tuolla, että hänpä kysyi, jos päästä sinne mökille. Ja lupa tuli. Ja eihän siinä mitään. Yhtenä viikonloppuna sitten ravut kyytiin ja muut sörsselit ja totta kai kun nuoria miehiä oltiin, niin juomatkin piti olla mukana. Me päästiin sinne mökille ja no siinähän se ilta rupesi aika vauhikkaasti kulkemaan ja menee eteenpäin ja hauskaa oli. Siinä vaiheessa, kun vauhtia oli jo niin paljon kuin formularadalla ja velatkin oli saatavia, niin joku huomasi, että hei, meillä on ravut keittämättä. No eihän siinä mitään, ruvettiin katselemaan kattilaa, että mistähän se löydettäisiin kattilaa, että ruvettaisiin sitä keittämään. Ja semmoista isoa kattilaa ei ollut koko mökillä. Ne oli vaan semmoisia pikkusia kattiloita, mihinkä ei ne meidän ravut ollenkaan niin mahtunut, eikä niillä voinut keittää niitä. No vähän aikaa siinä hierottiin päätä sitten, että no mitäs nyt sitten, että eihän me päästä rapuja keittämäänkään. Niin kun ymmärtää saattaa, niin semmoisessa porukassa, niin sieltähän ei ideat kyllä lopu. Niin yksi sitten keksi, että no onhan täällä saunanpata. Täällä on iso saunanpata, kyllähän siinä saadaan vesi kiehumaan ja saadaan sinne ne ravut. No eikä siinä mitään, tuumasta toimeen vaan ja saunanpadan alle valkeet ja pataa pari ämpäriä vettä ja ei muuta kuin keittelemään vettä siinä ja mausteet heitettiin sinne ja kun se kiehui se vesi, niin sitten ravut perään sinne ja kyllähän ne vaan siellä kypsyi, ei siinä mitään. Ja ravutkin syötiin. No seuraavana päivänä sitten hiljaisina poikina sieltä hiivittiin pois sieltä mökiltä ja siinä meni vähän aikaa sitten ja tää mökin omistaja niin se rupesi, että mitenköhän kun on niin rasvainen tuo meidän saunanpata. Sitten yksi sanoi, että no me keiteltiin siellä vähän rapuja siellä padassa. Se unohtui meiltä siinä sitten tietenkin pesemättä. Se jäi rasvaneen sinne. No ei siinä mitään. Kaveri ei siinä sen kummosemmin sanoi, no nyt se selvisi, minkä takia se oli rasvainen se pata. Että se oli aika huima reisu. Joo. No, jäi mieleen. Kyllä se jäi ikuisesti mieleen, kyllä se, että kyllä meillä hauskaa oli, ei siinä mitään jälkeenkin päin. Niin. Joo. Nyt alkaa vesi kiehumaan pikkuhiljaa. Niin. Heitetään tää merisuola sinne. Vannaan tosta vähän sokeria. Tää voi pistää ihan näppituntumalla. Noin. Aika hyvä määrä varmaan. Se ei nämä mitat ei ole niin nöpötarkkoja tässä. Mutta nyt tarvii meidän sulattaa noi suolat tonne sekaan. Pistetään mausteeksi tilliä, että leikataan sitä sinne vaan ihan reilusti. Sinne saa mennä kukinnot ja kaikki. Tilliä saa olla paljon. Aina parempaa tulee vaan. No. Katsotaanpas. Nythän siellä on aika hyvin tilliä.
Eikä tätä liikaa tätä tilliä täällä ole. Nyt se pitää kiehua. Sitten ruvetaan lisäilemään rapuja sekaan. Niin. Odotellaan, että se kunnolla kiehuu tossa. No niin, siellä kello kilahti. Joo, kyllä se nyt on sen 11-12 minuuttia se on nyt siinä kiehunut ja näähän näyttää oikein mukavan värisiltä. Joo. Ei muuta hella pois päältä. Mistä sen näkee, että se on kypsä? No me nähdään se, tosta se näkee näkyykö se nyt tossa? Tossa näkyy, toi aukee tosta pyrstön ja kilven välistä. Joo. Se aukee. Niin se on silloin takuu varmasti kypsä. Okei. Sitten ne pitää jähyttää. Mä pikkusen tätä lientä vähennän nyt täältä, kun tässä on aika runsaasti tätä. Niin se jähtyy vähän nopeammin. No nyt me laitetaan tänne kylmää vettä tänne lavuaariin. Tää on tosi kylmää, kun tää tulee tuolta kaivosta tää vesi. Jäytetään se nyt mahdollisimman nopeasti. Tän nyt voisi laittaa saaviin tai paljuun johonkin, missä on tosi kylmää vettä, vaikka jäitä sinne. Meillä on jäitä tuolla, kyllä me voidaan heittää jäitä tänne. Niin niitä annetaan olla tuolla liemessä siinä jähtyneessä liemessä pistää ne vaan kylmää. Esimerkiksi jääkaappiin, kellariin, mikä nyt kelläkin on semmoinen paikka, niin ja antaa olla siellä, ne voi olla vaikka huomiseen siellä, vaikka vuorokaudenkin tuolla liemessä. Joo. Mutta ne vaan niin kuin vetää itteensä sitä makua tuosta liemestä, jos ne antaisi siinä muutaman tunnin nyt sitten olla, kun se on jähtynyt. Joo. Niin se antaa vielä parempaa makua. Joo. Me ollaan sen verran kiireisiä miehiä, että me syö ne heti. Niin, jähytetään nyt kumminkin. Joo. Ei syö lämpöisen. Ei syö lämpöistä. Jäähytetään kylmäksi ja Niin, sitten vedetään huiviin. Tämä on kylmä ruoka. Joo, just näin. Noniin, siinä meillä on kuule rapua kerrakseen. Osaatko sä syödä näitä? Kyllä mä niitä syönyt on, mutta siitä on vähän aikaa, mutta kyllä mä niistä lihat irti saajaan. Onhan meillä rapupihditkin täällä. Noniin, näytäpäs miten niitä syöjää, mä en nimittäin muista. Jaa. Sen verran aikaa. Jaa. No eihän tässä ole mitään otetaan tuolta vaikka tuo nyt ihan ekaksi. Tämänhän jos täältä tämän saa poikki, niin tämähän voi vaikka imaista taka tältä puolelta. Imaista tuolta, mutta murretaan toi kuori tästä vaan. Oho. Sieltä tulee kato mehut. Sitähän lensi tonne niinku seinään niin sanotusti. Joo. Meillä nyt on tämmöset kotitekoiset. Voisiko tää jotenkin imaista tältä? Voi se imasta, kun sen pään sieltä niin saa vaan murrettua. Niin. Tässähän pitäisi kai olla. Ai mitkä maut. Oi vitsi. Kai olla oikein semmoista. Oho! Nythän lähti. Oho. Joskus aikoinaan, silloin kun mä olin niin kuin vieraalla töissä. Siellä oli semmoinen meitä oli siellä paljon, se oli semmoinen isompi firma. Niin siellä oli yksi kaveri, joka ei ollut koskaan syönyt rapuja ja kun puhuttiin siitä, kun oltiin käyty ravustamassa ja keitettiin rapuja ja niin poispäin, niin sanoi, että no eikö et tois hänellekin muutaman ravu, että hän saisi maistaa. Ja hän sanoi, no tämähän järjestyy, kyllä. Joo. Ja se söi näitä rapuja ja se kyseli kanssa, että kuinka näitä syöjää ja mitenkä ja niin poispäin. Ja minä sanoin, että no tosta vaan syöt. Ja sitten mä sanoin, että siellä on parhaat lihat on täällä pyrstössä. Täällä on isoin liha. Että murrat vaan se pyrstön tosta ja kuorit sen. Niin täältä tulee aika iso liha. Joo. No kaverihan teki tällä tavalla näin. Ja
löytyi tämä hyvän lihan täältä. Näin. Tää on se suurin liha, mikä tässä on. Joo. Ja se heitti sen tästä vaan nyt sitten suuhunsa. Ja se maiskutteli sitä. Ja sitten se sanoi, miten tää maistuu vähän niin ouvolle tämä pyrstönliha. Niin minä sitten sille sanoin, että joo, muistatkohan sä ottaa sen peräsuolen sieltä pois? Ai, onko sillä semmonen? Vähän se maku muuttuu, kun otat sen peräsuolen sieltä pois. Ja täällähän on tää peräsuoli täällä. Joo, näytäs kamerallekin. Ei, eli tää pitää poistaa, niin se maku paranee. Ei ole niin sanotusti kakkulin makunen. Joo, täällä on se peräsuoli. Joo. Joo, niin se kaveri ihmetteli sitä, että miten se on niin kummallisen makuun, että... Tietäähän se. Joo. Sitä Se maistui sitten paljon paremmalle, kun tuotti pois. Joo. Otetaanko skål? Jaha. Helangors, ju hoppa fader fallallej. Helangors, ju hoppa fader fallallej. Noin. Ai. Ai sä veit kaikki. Kaikkihan se vielä. Oho. Pohjanmaan kautta. Oho. Maistui kyllä hyvin vedelle. Vettähän se vain oli niin sanotusti. Niin se taisi ollakin jo. Se oli vain vettä. Joo. Mutta pitäähän snapsit olla. No pitää. Hyvä. Me jäädään tänne kuule herkuttelemaan ja... Tää on kyllä vaarallista touhua. Se kannattaa ehkä lautasta vasten silleen vähän. Mut me jäädään tänne herkuttelemaan ja nähdään taas sitten ensi videolla. Morjes. Moikka. Syökää rapuja.